Moi kaikille. Tänään minulla on tämä pieni, mikä se on? Ei lehti, ei kirja, mikä se on? Se nimi se on Aviisi. Aviisi. Se on, kaikki on hollanniksi ja suomeksi. Tämä se esimerkiksi. Het stille volk, se on hollanniksi. Minä luen tämän tekstin toisessa videossa. Mutta nyt minä haluaisin lue suomeksi. Hiljainen kansa. Okei, luen. Ja paljon virheitä. Katsotaan. Okei, lähdetään. Lapin ajataissa 63 tietä tuli Kajaanin ja Kuusamon välissä noin 30 kilometriä Suomussalmelta pohjoiseen vastaan erikoinen taideteos. Pellolla tien vieressä seisoi yhtäkkiä melkein 1000 väriksen pelättimäistä hahmoja, jotka tuijottavat hiljaisina teille. Hiljaisina tielle. Ne on puettu kirjaviin vaateisiin ja päänä niillä on heinätuku. Teos on vuodelta 1988 alunoperin nimeltä Ilmarin kynnös. Sen ollessa osana Suomussalmelta lähtöisin olevan taiteilijan Reijokelan tanssiesitystä. Tässä tarkoittaa tanssiesitystä. Okei. Vaikka ne seisovatkin jo kymmeniä vuosia samalla paikalla säässä kuin säässä, ovat ne muuttaneet paikkaa muutaman kerran. Niinpä ne ilmestyivät yhtäkkiä vuonna 1994 Helsingin senaatin tuomikirkon rapusille kaupunkilaisten yllätykseksi. Hiljainen kansa tuotiin paikalle salayöllä osana Kainuun näyttelyä. Parin päivän päästä ne sitten taas yllättäen hävisivät ja ilmestyivät takaisin entiselle paikalleen. Hahmoista pidetään hyvä huolta. Ryhmä vapaaehtoisia vaihtaa niille pari kertaa vuodessa puhtaat vaatteet ja myrskyjen jälkeen niiden päät korjataan. Jos ne riisuttaisiin, paikalla olisi sama lukumäärä puisia ristejä. Pellon laidalla on kahvila, jota pitää Kainuun kuttamokeikat. Siellä voi paistaa avotulella letuja ja loimulohta. Siellä on myös lato, jossa on vaihtelevia näyttelyitä. Paikalla on mystinen tunnelma. Siellä ei voi olla miettimättä, mikä näiden satojen hiljaisten hahmojen symbolinen merkitys voisi olla. Olisiko se kuvaus unohdettu
tunnetusta kansasta tai kainon hiljaisesta sielusta taiteilija itse ei kommentoi asiaa. Jokainen saa päättää mielessään itse, mitä mielin tulee. Rajokella on omaperäinen taiteilija. Alun perin hän oli laborantti, mutta jo opiskeluaikaan hän oli haltioissaan tanssitaisteesta. Niinpä hän aloitti modernin tanssin oppinut Helsingissä ja New Yorkissa. Ja hän toimi vuosikausia tanssiteatriraatikossa. Nyt hän on freelance-tanssija ja koreografi. Hän opettaa teatterikorkeakoulussa ja taidekorkeakoulussa. Sadat liikkumattomat hiljaisen kansan. Hahmot ovat voimakas kontrasti hänen omalla tanssijan työlleen. No niin. Vaikea teksti? Joo, vähän vaikea. Ei kaikki, mutta siellä on paljon sanoja, että minä en tiedä. Mitä se tarkoittaa, mutta minä luulin, että se ei meni tosi, huonosta, okei, minä voin sanoa helpompi. Helpommin. Se menee hyvin. Kiitos paljon. Moi moi.